Kaikki prinsessat kutsua ottaa. Toivo, että onni potkaisee. Joka Ingrid, Genoveva, Janet. Jo matkustavat laivoin posti, vaunu jopa jotkut uiden. Pakko päästä on nyt tähän gaalaan. Tytöt tietää, karsinta on raaka. Tiedon mukaan prinssi tänään valitsee itsellensä kuningattaren, oh yeah. Ei, suoka anteeksi. Anteeksi teidän korkeutenne. Niin, mitä, kamariherra? Alkaa olla jo täyttä. Sepä hyvä. Esittelyt voivat alkaa. Ja, kamariherra! Niin. Ei sitten virheitä. Kaiken on oltava täydellistä. Juu, ei, madam. Kaiken on täydellistä. Lupaathan, Derek, että osoitat hänet heti saapumishetkellä. Äiti, älä huoli. Huomaat. Varmasti huomaat. Kiitoksia! Voi kiitoksia! Tiedän, että jotkut teistä kammoksuvat kauneuskilpailuja, mutta kun olin itsekin kauneuskuningatar silloin 39. En voinut vastustaa! Ja tytöt, ja yksi, ja kaksi, ja yksi, kaksi, kolme! Kaunit ja rohkeet nuo verrattomat. Prinsessa Paraati. Ehdokkaat kiehtovat ja ihanat. Jo tarkoin valitut ja sopivat sukutaulut. Kuninkaalliset onnelliset. Aivan lumoavat. Jokainen vielä naimaton. Pojat, ajatelkavan nyt vain plussaa eikä yhtään miinusta. Katsokaa. On prinsessa Neito on Gloucesterin, miss maaton viljavat. Hän omat vaatteet ompelee ja tuntee sen valon. Antonia on neitonen, ken ottaa paikkansa. On kotimaansa Pakistan, sieltä tulee aikansa. Griselda auttaa köyhiä ja heitä palvelee. Muut tytöt häntä suosivat ja myöskin epäilee. Brunhilde tulee Stuttgartista aseet mukanaan. Katsokaa! Prinsessa Paratiin! Niin ehkä tulee nyt käymään. Derek vaimonsa näin valitsee. Me saamme kuulla nyt huuriltaan tuon. Otanut suohon main! Hymyllään joukko tuo viekoittelee. Prinsessa Parati. Neidot nää niin ihmeen upeat. Pyörälle saa päät jo useat. Otamme kuin kuuta nousevaa. Derek vihdoin yhtä osoittaa. Katsokaa. Niin kaunit ja rohkeat, upeat, notkeat. Prinsessa Parati.